Onhan täällä hienoja vehkejä. Mutta ei se... Toi on hieno. Ai foon. Tossa olisi mun auto. Kuinka tylsää. Joo, veden lähelle vettä. Ei, siellä on vettä, sinne ei nyt mennä. En mä saa. Katsotaan tästä. Kuinka tylsää. Hanhet on saapunut ja herra Kärnähän tarjosi hyvää soppaa vaaleissa näistä. Oikein maukasta oli kuulemma. Siinä on nyt se sateenkaari. Se menee sinne S-Markettiin, näet. Ihan selvä S-Marketin sateenkaari. Siin se kölli. Siinäkin olisi. Sateenkaari. Siellä alkoi tutkimusmatka. Joo, mä tulin ottaa sit letkaa tähän. Täällä vähän sen sataa vettä ja näin. Täytyy varmaan tähän puun alle mennä. Kylmäkin on vielä. En mä tiedä, koska se letka sieltä tulee. Kai se sieltä jossain kohtaa alkaa valumaan. Vähän näyttäisi, että tyttö alkaisi olemaan. Mun mielestä se on puolelta lähtenyt. Puolelta? Nythän se alkaa varmaan tulemaan. Ei se varmaan vieläkään kyllä taida olla. Varsinainen leppä. Täytyy odotella vielä. Täytyy odotella vielä, että missä viipyy. Vai tulee se niinku tuolta vai onko nää niinku tulee muuten vaan seurakuntaa täällä. Täällä tänne Niemeen. Kylmä tää oikeesti. Kylmä täällä on tänä vuonna. Ikävä kyllä. Ja niin paljon rupes tulee vettä, ettei ei kestä olla ulkona. Kylmä. Kuka ei pysty minun tulla ulos? Mitä sä pyysit sä niinku tietokonetta? Monitoria. Ja monitoria. Minä teen niitä videoa. Mun sähkövirta lähtee tavallisesta sähköstä. Mikä on tavallinen sähkö? Sellainen mitä poltetaan. Sähkösa. Siitä voidaan tehdä energiaa ja sähköä. Aha. Ja ihka. Onhan se. Mistäs muualta sit sähköä saa? Tuosta. Mistäs muualta? Vedestä. Auringosta. Olisiko ydinvoima hyvä? Joo. Entäs semmonen generaattori, mitä poljetaan? No ei. Miksei? Koska milloin minä joutuu sen polkemaan ja käyttämään siitä monitoriin. Ja jopa tietokoneen. No niin, nyt tulee komea mehe. Iskä, voidaanko mennä sitä? Iskä, huuda niin kuka sinne. Nyt ei jaksanut kyllä mennä ulos. Täällä on sen verran. Näette sitten pojat. Sataa. Toi on hieno.
Käydään nyt katsomassa, onko täällä. Onko täällä mitään? Miksei tänne saa ajaa? Saaks sinne ajaa? Ei saa. Ei saa. No kun mä mietin, että onko se niinku laskemassa jotenkin siinä vaan. Olihan sillä kielletty ajosuunta tikkari siinä tietysti, mutta... Äskehän me päästiin tosta ajamaan. Päästäänkö me jäädä vuokkaan sarjan pois? Ei me nyt tästä enää, me lähdetään kotiin päin. Niin, se olisi tosta. Me ei nähnyt yhtä ainutta kivaa Amerikan autoa. Enkä minä nähnyt edes nyt, enkä minä päässyt edes täällä. Onkohan tää nyt sitten? Mutta enkä minä edes päässyt yhtä täällä ulos. Siellä on aika kylmä nyt, että jos me nyt ei mentäs kuitenkaan, onhan tuolla. Kyllä mennään! Kyllä mennään! Kyllä mennään! Kyllä mennään! Kyllä mennään! Kyllä mennään! Kyllä mä mennäänkö mieluummin hakee jäätiskit? Missä täällä on jäätelö? Tossa ois oikein tällaista laatukamaa. Näetkö? Joo. Pitäisikö se mennä jäätelöt hakemaan? Joo. No, mutta kun ollaankaan sinne ulos? Ei oikein kiinnostus mennä palelemaan tuolla. Mutta en tarkoita, kun äitiä vaan tuo. Vaan niitä lapsia. Voit äiti mennä auki, jos äiti meille tuo jotain pahaa, niin pitää ikkuna auki. Oishan tonne voinut mennä kävelemään. Siinä on kans amerikkalainen Volvo. Haittaa, ois kovee. Aattelin, miten hyvät kyydit toi antais. Kasvaati Amerikan auto näkyy. Kyydit tois kovee. Näkyy joku Amerikan auto. Näkyy joku Amerikan auto. Amerikan auto. Tämä ei oo yhtään hauskaa, jos me tiedetään vaan. Nyt ei enää kierrota, eiköhän tää nähty. Minä en kyllä nähnyt mitään. Kuule, me kierretään aamu 6 saakka tätä ympyrää tässä. Ai ei saa kiertää. Ei. Toihan on tiivissä. Tässäks se letka nyt tulee? Hetkonen, aika nous! Nyt katsotaan. Tulee just tällainen vanhan auton tuoksu. Just tällaista tuoksua mä kaipaan. Hivenen öljynsekainen katalysaattoreita, ilman katalysaattoria varustettu tuoksu. Tällä. Tästä tulee lisää. On se hyvä, että jotkut viittii pitää jemmasta. Mikä siivottaa? Oho! Ranni! Okei,
Kato, tossa on semmonen, mitä siellä Vilja halusit. Toi olisi mun mielestä semmonen taloudellisuusihme. Tää siis halvalla liikkumaan. Meni jo. Siinä on tällainen mainostaulu venttaamassa meitä kaikkia mukavasti. Se taulu on varmaan nyt menetetty sit kumminkin. Varmaan aika varmaan. Jälkijunassa menossa hieno vehje. Ja lisää hienoja vehjejä.